Suhonen yrittää palauttaa kiekkoa takaisin päin. Kristian Kangas vie kiekon alueelle. Lähtee nousuun laidasta. Röyhkeästi vie maalin eteen. Sitten lähtee Kettu Kankaan kuti. Ja peli on 0-1. Sapko johtaa tätä ottelua, kun 12.42 on ottelu ensimmäistä erää jäljellä. Se lähti vahvasta Kristian Kankaan kiekon ylös tuonnista. Kiekko sen jälkeen rystyltä viivaa kohti. Kauhea ruuhka maalille, eikä Dennis Saikkonen saa siihen kroppaa väliin. Eikä ole kyllä mitään mahdollisuuksiakaan. Siinä itse asiassa maalilla on Joni Suutari tekemässä vahvaa maskia. Eikä siinä ole maalivahdin alueella itse asiassa kuin Joona Erving. Eikä Dennis Saikkosella mitään käryä, mistä kiekko tulee. Samuel Salonen ohjaa jalalla kiekon päätyyn, ettei tule pitkää kiekkoa. Miiko Hint saa kiekon laidassa. Pistää sen keskelle Juuso Forsströmille. Forsström laittaa Mikko Nuutiselle, joka antaa loistavan syötön viereen Miiko Hintsille, joka taitaa kalauttaa kiekon takarautaan. Vai mennäänkö sitä katsomaan vielä videolta? Kiekko joka tapauksessa lentää keskialueelle saakka. Katsotaanpas mitä tästä vielä tulee. 6-16 on jäljellä ja Sapko tuulettaa 0-2 maalia. Ja puhelin on paikka, mistä tätä asiaa kysytään. Upea maali joka tapauksessa. Täysin kyllä se taitaa takaraudassa käydä. Sitten näillä silmillä se on pikkasen hankalaa. Hankalaa tältä käsin todeta. Forsström laittaa viereen Mikko Nuutiselle. Mikko Nuutinen puolestaan toiseen laittaa Mikko Hintsille. Ja käy takaraudassa ja tulee sen jälkeen tolpasta vielä pihalle. Sapko johtaa tätä ottelua 0-2 ja oli upea maali. Upea maali kertakaikkisesti. Näin näyttää tuo päätuomari Virta, että tilanne on 0-2. Sapko on tänään todella väkevällä päällä. Loitukseen Kristian Kangas, Joni Suutari hänen apunaan kentällä. Kun Taavitiala nousee siitä maalin eteen ja maaliviivalla käy kiekko. Herranjestas, kun on lähellä. Todennäköisesti sekin tarkistetaan videolla. Nähdäkseni ainakin siivoamaan. Katsotaan, Tiala pistää kiekkoa maalin eteen ja viivalla. Viivalla se on. Sapko päädystä. Kiekkokin siellä itse asiassa valmiina on. Ja ei maalia näyttää Olli Lehtolammi. Tilanne kiekko viivaa Ville Virtaselle. Markkula. Antaa hyvän syötön Nättiselle. Sitten lähtee Ville Virtasen kuti. Irtokiekko on siinä pelattavissa ja Samu Markkula kaventaa tämän pelin 1-2. Kun 10.08 on toista erää jäljellä. Samu Markkula iskee kiekon maaliin. Ja katsotaanpas ketä siihen sitten lopulta merkitään syöttäjäksi. Ville Virtanen siinä ainakin merkitään syöttäjäksi. Olisi sitten Julius Nättinen toinen syöttäjä. Mutta Petteri Similä on tänään antautunut ensimmäisen kerran, kun Samu Markkula pyyhkäisee 12 maalinsa tälle kaudelle. Sitten Mörsky taistelee Aitolan kanssa kiekosta. Joukkueet ovat täysilukuiset. Mikko Nuutinen lähtee nousemaan hyvällä varjostuksella ja kiekko on maalissa ja peli on 1-3. Juuri kun sitä Nuutisen yksin maalin tekemistä olin tässä hehkuttamassa, niin mies pistää 35. ottelussaan 15 maalin tälle kaudelle ja 35. tehopisteen itse asiassa. Miika Roineella niitä on 37, joten lähellä ollaan sekä ottelumäärissä että pisteissä. Mikko Nuutinen on erittäin kovassa vireessä ja vie näin ollen 1-3 johtoon. Siinä Nättinen. Kiekko viivaan Nikulle. Niku nousee, upea syöttö ja kiekko on lopulta maalissa. Topi Nättinen syöttää tuon maalin ja Olli Aitola pyyhkii 2-3 tämän ottelun. Ja JYP Akatemia on nyt vahva ylivoimalla. Viivasta lähtee kiekko maalia kohti. Sami Nikusen pistää Topi Nättiselle. Topi Nättinen viereen Olli Aitolalle ja Aitola tällään 7. maalin tälle kaudelle. Kun 5-0-4 ottelun toista erää on jäljellä. Tärkeä maali JYP Akatemialle. Ylivoima jatkuu JYP Akatemialla. Julius Nättinen antaa siihen Markkulalle. Markkula nousee, irtokiekko pyörii maalin edessä. Mutta Sapko-pelaajista Joona Manniselle se taistellaan ainakin hetkeksi, kun JYP Akatemia tasoittaa Ville Virtasen toimesta. Petteri Similä ei ehdi nähdä kiekkoa ollenkaan ja kiekko on repussa. Peli on 3-3 ja ylivoimalla jälleen kerran onnistuu JYP Akatemia. Kyseenalainen ylivoima, mutta kaikki otetaan niin sanotusti.
Ja katsotaanpas ketä siihen sitten merkitään syöttäjäksi lopulta. Samalla lähetetään sitä tuomarin keskustelusta kokonaan pois. Nyt sitten päästään ja sen jälkeen siinä onkin jo hyökkäys käynnissä. Joku irtokiekko vielä tulee siihen Pekka Niemimaalle. Niemimaa saa kiekon maalin eteen ja Hyttinen hakkaa kiekon sisään. Ja peli on 3-4 kun 7-15 on jäljellä ja melkein ottelun kuva on siinä. JYP Akatemia saa painostuksia ja saa paikkoja. Mutta Sapko on murhaava viimeistelyssä tällä hetkellä. Hyttinen saa kiekon maaliin ja Saikkonen nyt ei hirveän tyytyväinen ole siinä tilanteessa. Loistavat harhautukset ja pääsee vielä ampumaan, mutta siinä on Sapko pelaaja sen verran tiellä. Ja siitä pääsee sitten Kristian Kangas pistämään pelin 3-5 ja Sapko ottaa tästä pelistä 3 pistettä. Näin se on nähtävä, vaikka minuutti 38 on jäljellä. Siihen se kiteytyy, paikkoja on, mutta lopulta Sapko siivoaa kermat päältä. Sammalmaa, 12 sekuntia on ottelun kolmatta erää jäljellä, ottelua jäljellä näin sanoisin. Topi Nättinen poikittain, ei mene omille, kiekko. Sitten on Teemu Suhosen paikka, kun 3 sekuntia on jäljellä. Saako kiekko on vielä maaliin? Kyllä, Sapko voittaa tämän ottelun 3-6. Sekuntia jää vielä peliä pelaamatta. Ja sitten pikku huumoripläjäys siihen päälle. Täällä lähtee kotijoukkueen maalisummeri ainakin hetkeksi soimaan. Ja se oli Teemu Suhosen 10. maali. Teemu Suhosen 10. maali. Pekka, onneksi olkoon voitosta näin alkuun. Kiitoksia. 21. peli oli se, mikä toi sitten kolmannen, mutta 3 pistettä Sapkolle täältä Jyväskylästä, niin oliko iso ryösti? No kyllä, kyllä oli. Että vähän oli tuossa alkuviikko vaikeita, että sairastumisia ja loukkaantumisia, mutta saatiin rivit kasaan ja tosi tärkeä voitto meille. Ja niin, siis vastaankäymisiä viikon aikana ja tietysti tässä pelissäkin johdon menetys, mutta silti kuitenkin voitto on vielä takaamatta, tai siis tasapelitilanteesta. Kyllä, jaksettiin painaa ja ennen kaikkea uskottiin tuohon, että vähän on ollut meillä pelialut vaikeita, mutta tänään siitä ekasta erästä ihan ok selvittiin ja päästiin siihen johtoon, mutta ylivoima maalittikin vastustaja siinä. Siihen pitäisi meidän alivoimaa vähän panostaa, mutta tosiaan sieltä vielä, vaikka pääsi tasoihin, niin saatiin käännettyä meille. Viedäänkö tästä pelistä jatkoa jotakin? No totta kai jokaisesta pelistä pitää plussat ja miinukset siinä käydään läpi ja totta kai onkeen ottaa ja pitää parantaa. On paljon, missä meidän pitää vielä parantaa tämän kauden aikana, mutta tärkeät 3 pistettä, niin ne on ne, mitkä viedään tästä kotiin. Mitenkä sitten penkin takana ei tänään Janne Sinkkosta näkynyt, niin pääsikö Janne Sinkkonen kuitenkin seuraavalle Jyväskylän reissulle, vaikka nyt sitten voittotili alkaisi ilmaan? Eiköhän me Janne oteta seuraavalle kerralle mukaan, että näin se on, välillä valmentajat ja välillä pelaajat on kipeitä ja poisjäänteitä ei tule, mutta siellä muut jätkät hoitaa sitten homman ja tänään siellä penkin takanakin nousi uusi äijä sinne, niin hieno tilanne. Siihen kiteytykseen on hyvä päättää tämä. Kiitos vielä haastattelusta, Pekka, ja onneksi olkoon vielä. Kiitoksia. Kiitos paljon. Tervetuloa JYP Akatemia ja Sapkon välisen mestisottelun lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyi Sapkon voittoon 3-6. Otetaan valmentajien kommentit ensimmäisenä Sapkolta, Samsa Jakonen. No joo, meillä oli teemana, että saadaan hyvä starttiottelu. Tuossa on mennyt pari ensimmäistä ottelua niin annettu vastustajalle niin kuin turhaa oteen. Nyt siinä mielestäni onnistuttiin ja saatiin siihen eka erään 2 maaliakin tehty. Et siinä mielessä onnistuttiin suunnitelmassa. Tietenkin sit vastaanottavana osapuolena vähän oltiin jatkossa, mutta puolustettiin hyvin joukkueena. Jätket uhrautui ja laittoi roppaa likoon. Ja kolmas erä oli sitten. Jyppi tuli rinnalle siinä ja siinä vaiheessa näytti vähän huonolle, mutta hyvä joukkueen merkki, että nämä voitot nyt on poikinut sitä, että ruvetaan uskomaan itteemme ja pystyttiin tuo 3. erä niin voittamaan. Että kyllä tämä oli meille todellakin iso voitto, että ei täältä Jyväskylästä ole Sapko montaa kertaa niin 3 pisteenkaan lähtenyt. Että tyytyväinen on, niin iso kiitos siitä joukkueen.
Kiitoksia ja seuraavana Jyp Akatemian Jukka Ahvenjärvi. Kiitos. Onnittelut Sapkolle 3 pisteestä. Sapko oli selkeästi nälkäisempi joukkue tänään. Ja kamppali noista irtokiekoista ja maaliedusta pelaaminen varsinkin oli tehokkaampaa kuin meillä tänään. Ainut, mihin on tyytyväinen ylivoimapelaamisella 2 maalia tänään. Että se oli niinku ansaittua asiaa. On päästy niitä jopa jonkun verran harjoittelemaankin tässä noilla kokoonpanoilla, niin se tuottaa silloin heti tulosta. Mutta ensimmäinen 8 minuuttia oli meiltä hyvä peli ja siinä ensimmäisessä erässä oltiin kiinni rytmissä. Sen jälkeen tuli suvantovaihe ja vastustaja teki ne 2 maalia siihen. Ja toiseen erään aika isot muutokset kokoonpanoissa ja sen kautta tultiin uudestaan peliin mukaan. Kolmas erä tietenkin sitten toi. Haettiin sitä ratkaisua vahvasti tuossa ja Sapko tekee maali siinä, niin sitten loppuunkin kosmetiikkaa, että haettiin rohkeasti sitä ratkaisua tuossa vielä 6:lla ja tällä kertaa se meni näin, mutta pitää uskaltaa kokeilla. Mutta tänään ei ansaittu oikeasti voittoa. Sapko oli edelleenkin sanonut nälkäisempi ja onnittelut siitä. Kiitos. Kiitoksia valmentajat ja sitten jos medialla on kysyttäviä, niin on, tässä kohtaa se on mahdollista. Jes, eli Samsalta voisin kysyä ensinnäkin, että Sinkkosen Janne tänään puuttu penkin takaa. Mikä siinä taustalla? Sitten toisena, niin kuin Jukka sanoi, niin Akatemia teki jopa kaikki maalinsa ylivoimalla. Teidän AV-prosentti tänään 25. Oliko se heidän hyvyyttä vai oliko omassa AV-pelaamissa jotain vika? No joo, Sinkkonen päävalmentaja on kuumessa kotona tällä hetkellä. Meillä itse asiassa on joukkueessa sellainen flunssa-aalto menossa, että meillä tuossa alkuviikosta oli 11 jätkää reeneissä, että siinäkin mielessä niin iso voitto meille alivoimalla. Mitä siihen sanoo? Kaveri oli hyvä ylivoimassa. Kyllä ehkä me liian käpristyttiin liian pieneen siinä, että ne pääs pyörittää sitä, mutta sanotaan näin, että kaveri oli hyvä ylivoimalla, mutta onneksi nyt ei riittänyt voittoa asti. Ja sitten onko medialla vielä kysyttäviä? Jos ei kysyttäviä ole, niin päätän tämän tilaisuuden tähän ja kiitän vierasjoukkoa vierailusta. Kiitos.